Hyvä. Pitemmittä puhetta lähdetään liikkeelle ja käytetään tätä meidän juuri käynnistynyttä koulutusta tässä mallitapahtumana. Eli lähdetään tähän tapahtumaan luomaan uusia sähköpostiviestejä uudella editorilla. Eli missä tahansa tapahtumassa, kun Lyytissä olette, lähdette luomaan uutta sähköpostia, niin olette nyt hetken aikaa jo nähneetkin tällaisen valinnan, eli käytetäänkö tätä vanhaa editoria vai siirrytäänkö kokeilemaan tätä uutta vielä beta-vaiheessa olevaa editoria, joka tosiaan tarjoaisi huomattavan paljon monipuolisemmat ja sitä kautta myös hiukan tietyissä tilanteissa monimutkaisemmat vaihtoehdot. Sitä vielä kehitetään, testaillaan käyttöä, joten jos ja kun nyt lähdette enemmän sitä uutta editoria käyttämään, niin mieluusti antakaa meille palautetta asiakaspalveluun tai muuten tämän editorin toiminnasta, toiminnallisuuksista, toiveista ja niin edelleen. Mutta lähdetään luomaan nyt viestiä uudella editorilla. Tähän alkuun kun tullaan, niin näkymä on hyvin pitkälti samanlainen kuin aina ennenkin, eli vastaanottajien valinta, viestin aihe, eli otsikko ja erilaiset lähetysvalinnat, testilähetys vaikkapa omaan sähköpostiin tai viestin ajastus ja lopulta sitten lähetystoiminnot on ihan samanlaiset kuin siinä vanhassakin editorissa, eli näissä ei ole mitään eroavaisuutta uuden ja vanhan välillä. Sen sijaan tämä itse viestin luominen, niin kuin tässä nähdään, niin aloitetaan tällä uudella editorilla tästä klikkaamalla, että aloita viestin luonti. No sitten kun päästään tänne viestin luontiin, niin tullaan tällaiseen pohjavalintaan. Tässä on näkyvissä kaikki teidän sähköposti-ulkoasunne. Eli teillähän on käytössä ilmoittautumissivun ulkoasuja ja sitten sähköpostien ulkoasuja. Ja käytännössä nämä pohjat, jotka tässä on näkyvissä, on kaikki teidän omat sähköposti-ulkoasunne auki näytettyinä. Eli käytännössä tämä pohja muodostuu niistä teillä jo olemassa olevista sähköposti-ulkoasuista. Tässä on toki, jos on paljon niitä, niin kuin mullakin tässä nyt on aika monta, niin joskus voi olla vähän sellainen selaaminen ja etsiminen, että mistä löytyy se haluttu. Mutta toisaalta täällä voi olla myöskin tällaisia hyviä sivuvaikutuksia. Esimerkiksi se äsken saamani viesti oli tämä Lyyti-koulutuspohja, pohjaa hyödynnetty, niin mä en edes tiennyt, että mulla on tällaista pohjaa käytettävissä, kun joku meidän organisaatiosta vaan oli se mulle jakanut. En mä ollut kaikkia näitä mulla käytössä olevia selannut mitenkään siinä vanhassa editorissa yksitellen läpi, että miltä nämä näyttää, mutta tässä kun mä katselin, että okei, että täällä on oikein tämmöinen hyvännäköinen ja vielä koulutuspohjaksikin nimetty pohja, niin miksen käyttäisi sitä omissa koulutuksissani, eli tässä oli tällainen erittäinkin hyvä sivuvaikutus, että nämä on kaikki tässä auki näkyvissä. Sen lisäksi tässä on 4 Lyytin tekemää pohjaa, joita voitte vapaasti kaikki hyödyntää sitten omissa viesteissänne. Ja se iso ero tulee nyt siitä, että kun joku pohja valitaan käyttöön viestille, niin se pohja on siinä viestissä, kun sitä viestiä luodaan, vapaasti muokattavissa kaikilla tavoilla. Eli kun siinä vanhassa editorissa valitsitte jonkun ulkoasun, niin siinä oli yläpalkki ja alapalkki kuvina, ja sellaisina kuvina, kun ne nyt siinä ulkoasussa sattuu olemaan, niitä ei pystynyt mitenkään muokkaamaan, ja se viesti tehtiin siihen ylä- ja alapalkin väliin. Mutta tässä uudessa editorissa kaikki nämä pohjat, jotka valitaan sitten käyttöön millekin viestille, on siinä itse viestissä edelleen sitten jatkojalostettavissa ja muokattavissa. Tämä itse pohja pysyy aina samanlaisena, mistä niin kuin lähdetään liikkeelle aina uutta viestiä luotaessa. Sitten yksi pointti, ennen kuin mennään tästä kohtaa eteenpäin, on se, että tätä uutta editoria on monet pitänyt ehkä hiukan vaikeana, eli viestin luominen on monimutkaisempaa tai hitaampaa, vaikeaselkoisempaa kuin siinä vanhassa editorissa. Mutta sen ei tarvi olla näin, erityisesti tietysti sen käytön ja oppimisen kautta sitä oppii käyttämään nopeasti, mutta niin kuin nähdään, niin viestiä voi lähteä luomaan myös ilman minkäänlaista pohjaa. Eli ihan niin kuin mitä tahansa sähköpostiviestiä lähdette luomaan, niin tässä uudessa editorissa sekin on mahdollista tehdä. Lähdetään nyt liikkeelle tällaisesta yksinkertaisesta viestistä, eli klikataan oikealta ylhäältä, että luo ilman pohjaa tämä uusi viesti. Sitten tämä editori tässä aukeaa. Se hiukan tuossa lataa, koska se ulkopuolisen palveluntarjoajan kautta, eli tämä ei ole meidän itse koodaama tekemä, vaan ollaan tämä integroitu nyt sitten osaksi tätä Lyytin viestintää. No se editorinäkymä näyttää tältä. Nyt tässä viestissä niin kuin nähdään ei ole mitään sisältöä tässä vasemmalla, muuta kuin toi automaattisesti joka viestiin tuleva kieltolistalle lisäyslinkki ja tietosuojaseloste ja niin edelleen. Sitten tässä oikealla kädellä on tätä sisällön lisäysvalintaa.
tämä kuusikko tässä, teksti, kuva, painike, jakaja, some ja video, nappulat tulee teille hyvin tutuksi tätä editoria käytettäessä. Eli käytännössä nyt me määritellään, että minkälaista sisältöä me halutaan tuohon viestiin, jossa nyt tällä hetkellä ei ole minkäänlaista sisältöä. Käytännössä mä voin ottaa hiirellä kiinni tästä tekstisisällöstä, raahaan sen tänne viestiin, siihen tulee toi raahaa tähän sininen palkki, pudotan ja sitten meillä on tässä tekstisisältöä, jota voidaan sitten ihan vapaasti lähteä muokkaamaan. Kirjoitetaan, että hei, sitten tässä tekstieditorista löytyy lisää toiminnot, josta löytyy muun muassa personointilinkit ja personointitekstit. Valitaan tässä yhteydessä teksti, koska me halutaan osallistujan tiedoista etunimi, personointi siihen viestiin. Eli hei ja kaikkien etunimi. Tuo prosenttimerkkien välissä oleva osuus on tätä koodia, jolle nyt joudutte vähän altistumaan, mutta niin kuin jos englantia osaa, niin tuosta nyt voi päätellä, että tuohon tosiaan tulee sitten kunkin vastaanottajan oma etunimi. Sitten voidaan kirjoittaa ihan mitä tahansa viestisisältöä, ihan niin kuin kirjoittaisitte mitä tahansa sähköpostia. Tervetuloa ilmoittautumaan tapahtumaamme ja ilmoittaudu tästä. Ja mistä saadaan se ilmoittautumislinkki? Maalataan tuo ilmoittaudu tästä, valitaan jälleen tästä tämä lisää ja tällä kertaa otetaankin personointilinkit, josta löytyy nyt sitten osallistujan tietojen alta henkilökohtainen ilmoittautumislinkki. Eli siitä nyt sitten kukin vastaanottaja saa oman henkilökohtaisen ilmoittautumislinkkinsä ihan niin kuin missä tahansa lyytiviestinnässä tehtynä vanhallakin editorilla, niin sielläkin se henkilökohtainen ilmoittautumislinkki oli usein se oleellinen sisältö. Näin. Periaatteessa mitään muuta ei välttämättä edes tarvittaisi. Nyt me voitaisiin tallentaa ja sulkea ja siirtyä sinne viestin vastaanotteen valintaan ja viestin lähetykseen. Niin sitten saataisiin lähtemään maailmalle tällainen hyvin yksinkertainen viesti, missä ei olisi mitään muuta kuin tekstisisältöä muutamalla personoinnilla höystettynä. Eli periaatteessa mitään sen kummempaa ei tarvita. No, sitten jos me kumminkin halutaan tänne erilaista sisältöä vähän lisää, niin täällä oikealla kädellä mennäänkin tähän keskimmäiseen välilehteen, eli lohkot valintaan. Toi tekstilohko, mikä me äsken tuohon lisättiin, niin se oli tällainen koko viestin levyinen, eli tämä ylimmäinen valinta. Mutta sitten kun haluatte erilaista sisältöä, niin valitsette, että millaisella palstajaolla olevan lohkon te haluatte siihen viestiin lisätä. Esimerkiksi jos teillä on yhteistyökumppaneita, vaikka 4 kappaletta siinä teidän tapahtumassanne, niin voitte täältä alhaalta löytyvän 4 palstaisen lohkon lisätä siihen viestiin ja kuhunkin palstaan sitten sen yhteistyökumppanin logokuvana esimerkiksi. Jos nyt otetaan vaikka tämä, mikä on jaettu kahteen yhtä suureen palstaan, otan tuolta oikealta taas hiirellä kiinni ja raahaan tämän lohkon tähän tekstilohkon alle. Ja nyt nähdään, että okei, siinä on noin 2 palstaa, niille ei ole vielä sisältöä. Valitaan niille, että minkälaista sisältöä niihin halutaan lisätä. Eli nyt esimerkiksi mä voin lisätä tähän vasemmanpuoleiseen kuvan ja oikeanpuolimmaiseen vaikka somepainikkeet. Näin. Kuvan voi raahata työpöydältä. Sen voi lisätä jostain mistä tahansa netistä avoimesta linkistä tai lyytimateriaalipankin kautta. Nyt jos mä klikkaan tästä selaa, mä pääsen tästä käsiksi tänne materiaalipankkiin, josta voin nyt sitten esimerkiksi tämän meidän lyytin logon lisätä tähän viestiin näin. No nyt se on vähän iso. Mä voin klikata tästä hiirellä tämän logon päältä, niin sitten tähän oikealle tulee tämän sisällön asetukset, eli ominaisuuksien muokkaus. Nyt mä voin muun muassa ottaa tämän automaattisen kuvakoon säädön pois päältä, jolloin voin tästä rullavalikosta pienentää tuota lyytin logoa vähän tähän viestiin sopivammaksi. Näin. Ja sitten täältä alhaalta löytyy aina kunkin sisällön lisämuokkausmahdollisuuksia. Tosiaan niin kuin tuossa aluksi viittasin, niin näitä on aika paljon, niin ei käydä niitä nyt tässä sen enempää läpi, mutta lähtekää kokeilemaan ja leikkimään rohkeasti, niin kokeilkaa erilaisia toimintoja, niin sillä sitten opitte näitä hienouksia, joita nyt välttämättä kovinkaan usein ei tarvita, mutta sitten tietysti joissain tilanteissa pienetkin yksityiskohdat ratkaisee, niin pääsette tuolta niitä muokkaamaan. Jos teette jotain, mitä ette olisi halunneet tehdä tässä kokeilun yhteydessä, niin täältä vasemmalta alhaalta löytyy aina nämä kumoa ja historia näppäimet, eli kumoa painikkeesta pääsette tietysti sitten kumoamaan ne äsken tekemänne muokkaukset, niin kuin huomataan. Nyt mä voin toki ottaa sen myös
jälleen kerran voimaan tuosta viereisestä nuolesta. Ja sitten jos haluaa palauttaa jonkun vähän kauemmin sitten olleen version voimaan, niin täältä löytyy sitten toistakymmentä näitä vanhoja historiatietoja siitä viestistä, eli voitte suoraan palata johonkin aiempaan versioon siitä viestistä, kun olette tehneet niin kuin joku 10 sellaista muokkausta, joita ette halua enää voimassa olevan, niin pystytte aina palaamaan siihen vanhempaan versioon. Ja tosiaan sitten kunkin elementin, kunkin sisällön tarkempia asetuksia pääsee muokkaamaan klikkaamalla siitä päältä. Et vaikkapa nämä somepainikkeet voidaan valita ensinnäkin täältä oikealta nyt sitten, että minkä tyyppisiä somepainikkeet halutaan, pelkästään sinisiä, pelkästään mustia, harmaita tai tällaisia värikkäitä. Sitten linkki kustakin, eli esimerkiksi tämä Facebook-linkkiin voin kirjoittaa, että Lyyti-palvelu ja Twitter vastaavasti, että se ei mene mihinkään Facebookin tai Twitterin pääsivulle, vaan nimenomaan sinne teidän haluamaanne sisältö, on se sitten tapahtuman linkki tai teidän oma organisaation linkki tai joku muu vastaava. Ja näitä saa sitten myöskin täältä alta tietysti poistettua, näitäkin, mitkä tässä jo on olemassa. Ja sitten niitä saa tietenkin myöskin lisää. Nyt mä en itse asiassa edes muista, että mistä niitä mahdettiin lisätä, mutta joka tapauksessa niitä erilaisia somepainike-ikoneita toki saa myöskin sit lisää tarvittaessa tuohon listaukseen. Sitten ollaan käyty läpi tämä sisältö ja lohkot, niin oikealla löytyy vielä asetukset painike, joka viittaa tähän koko viestin asetuksiin. Käyn sulkemassa tuon historiaikkunan tuolta myös. Eli tästä esimerkiksi koko viestillä voitaisiin lähteä lisäämään taustaväriä. Eli voitaisiin ottaa tuosta vaikka tällainen kivan punainen taustaväri tälle koko viestille. Ja jos ei tätä nyt halua voimaan, niin täältä oikealta ylhäältä voi usein valita tämän transparentin, eli tavallaan läpinäkyvän vaihtoehdon, joka on tämmöinen neutraali, ei ole minkään värinen taustaväri. Samaten oletusfontin voi määrittää, eli millä fontilla ne tekstit siihen viestiin tulee, tai linkkien värit ja niin edelleen. No sitten kun ollaan se viesti saatu valmiiksi, ainakin alustavasti, niin sitten oikealta ylhäältä löytyy esikatselukuvake. Se kannattaa aina käydä tsekkaamassa, koska siinä on 2 vaihtoehtoa. Ensinnäkin tämä työpöytänäkymä, miltä se työpöydällä näyttää, mutta sitten myöskin mobiili esikatselu. Et varsinkin kun lisäätte sellaisia lohkoja, joissa on useampia palstoja rinnakkain ja allekkain niitä lohkoja, niin kannattaa varmistua siitä, että miltä se näyttää mobiilissa tämän mobiiliesikatselunäkymän avulla, joka siis löytyy tämä valinta täältä oikealta ylhäältä. No tässä yhteydessä tässä tapauksessa näyttää ihan fiksulta tämä viesti myöskin mobiilissa. Surffailuhan koko ajan siirtyy enemmän ja enemmän mobiililaitteisiin, niin se viestin näyttäytyminen hyvin mobiililaitteessa on tietysti ihan yhtä lailla tärkeää kuin työpöytäversiossakin. Ja esikatselusta pääsee pois aina täältä ruksia klikkaamalla. Näin. Tässä tämmöinen tyhjästä luotu viesti, eli valittiin, että lähdetään liikkeelle ilman pohjaa ja sitten vaan lisätään sitä sisältöä tänne viestiin, mitä halutaankaan. Eli näistä 6 vaihtoehdosta voidaan aina valita erilaista sisältöä. Sitten kun halutaan tänne lisää elementtejä, valitaan, että minkälaisella asettelulla se seuraava lohko aina tähän viestiin sitten lisätään. Nyt mä voin klikata tallenna ja sulje. Eli nyt ollaan tehty tällainen yksinkertainen viesti, joka voidaan tallentaa voimaan ja tähän voidaan aina palata, jos ja kun jollakulla kysyttävää tähän versioon liittyen tulee. Mutta sitten voidaan ottaa seuraavaksi joku pohja käsittelyyn, eli jälleen lähdetään luomaan sähköpostia, kokeillaan uutta editoria ja nyt sitten otetaan, kun päästään viestin luontia aloittamaan, niin joku pohja käyttöön. Otetaan tämmöinen vanhasta sähköpostin ulkoasusta luotu pohja, eli vaikkapa tämän näköinen Lyytin peruspohja, jossa on meidän logo tuolla ylhäällä ja tämä on mustekala maskotti täällä alhaalla. Ja nyt tosiaan, kuten sanoin, niin kun siirrytään tähän viestin luontiin, niin vaikka meillä on tämä tavallaan niin kuin asetettu, lukittu ulkoasu, joka on valittu tähän pohjaan käyttöön, niin tässä viestissä itsessään sitä voidaan edelleen muokata. Vaikkapa tämä ulkoasun yläpalkki, joka on tämä meidän logo, niin se on periaatteessa tässä viestissä
vain kuvasisältö, jota voidaan muokata ihan siinä, missä muitakin kuvasisältöjä. Esimerkiksi jos mä haluaisin nyt tässä tapauksessa jonkun ihan toisen kuvan tähän yläpalkkiin, niin mä voisin tähän hakea toisen URLin tai materiaalipankin kautta toisen kuvan. Okei, no tämä logo on ihan ok tässä yhteydessä, mutta se on vähän iso, niin kuin tuossa nähdään. Siinä on valkoista tyhjää tilaa ympärillä ja muutenkin vähän liian massiivinen tähän viestin sisältöön nähden. Niin tästä tehosteet-napista päästään vielä siihen kuvan muokkaukseen. Eli täällä uudella editorilla voitte näitä kuvia muokata, jatkojalostaa, tehdä erilaisia lisäyksiä tässä itse editorissa. Ei tarvitse poistua Lyytistä sitä varten, että niitä kuvia voisi muokata. No tässä tapauksessa voidaan vaikka rajata sitä. Otetaan tuommoinen 16/9 ja sitten tässä vaan pienennetään sitä ikkunaa niin, että siitä jää valkoista tyhjää tilaa pois kuitenkin niin, että tuo Lyytin logo tuohon kivasti mahtuu vielä. Klikataan oikealta ylhäältä, että käytä. Ja sitten voitaisiin vielä tähän lisätä vaikka joku hauska hymiö, eli tarrat. Sitten valitaan täältä hymiö ja vaikka tuommoinen oikein kiva hymyilevä naama tuohon pikkasen vinoon ja laitetaan vähän pienemmäksi, ettei ihan koko lyytiä siinä täytä ja asetetaan se tuohon. Näin. Eli tämän tyyppisiä erilaisia jatkotoimintoja, lisäyksiä voi tehdä. Täältä löytyy vaikka minkä näköistä. Meillä menisi toinen puoli tuntia lepposasti, kun käytäisiin noin kaikki läpi, mutta sieltä tosiaan voi sitten erilaisia lisäjuttuja kuviin käydä lisäämässä. Tosiaan sitten klikataan käytä, jotta se tulee käyttöön ja vielä tallennetaan, niin sitten päästään tähän viestiin itseensä takaisin ja voidaan sitä täällä taas jatkojalostaa. No tämä on, kun käytetään tätä jotain olemassa olevaa sähköposti-ulkoasua pohjana, niin tämä viestihän on oikeastaan ihan samanlainen kuin siinä vanhassa editorissa, että tässä on etunimi, personointi, mitä, missä, milloin, eli tapahtuman nimi, ajankohta ja paikka personointina. Ainoa mikä on eri on se, että henkilökohtainen ilmoittautumislinkki onkin tässä painikkeen takana, eli tässä lukee ilmoittaudut tästä. No, taas klikkaamalla tuon painikkeen päältä päästään tätä tekstiä muuttamaan, vaikkapa painikkeen väriä muuttamaan. Voidaan valita tuollainen kirkkaan vihreä vaikka tuosta taustaväriksi, eli nyt mä oon taas tällä oikealla sivustalla tätä kyseistä sisältöä muokkaamassa. Klikataan hiirellä sen sisällön päältä, mitä halutaan muokata, ja sitten tässä oikealla kädellä se muokkaus voidaan tehdä. No se, mikä linkki tuon napin takaa, painikkeen takaa aukeaa, niin on tässä. Eli tässä on URLi, jossa on jo valmiina, tässä tapauksessa henkilökohtainen ilmoittautumislinkki. Jos lisäätte vaikka uuden painikkeen ja haluatte siihen jonkun linkin, niin tästä alhaalta personointilinkit linkistä saatte tämän valikon jälleen näkyviin, mistä sitten voidaan erilaisia personoituja linkkejä siihen painikkeen alle lisätä. Et vaikkapa henkilökohtainen ilmoittautumislinkki. Näin. No kun meillä on joku sisältö aktivoituna, niin olette ehkä nähnytkin, että tässä on alla aina roskiskuvake, josta se voi poistaa, ja sitten on myös kopiointimahdollisuus, jolla voidaan se kyseinen sisältö kopioida. Eli nyt voitaisiin tehdä tähän toinen painike, joka voisi olla vaikka toisen värinen, vaikkapa tällainen sininen, ja siihen voitaisiin tehdäkin sellainen linkki, että se onkin peruutuslinkki. Eli jos joku ei halukkaan tulla, niin toisesta napista voi ilmoittaa esteestä. Ja silloin tietysti tämä teksti tässä, eli klikataan tuosta painikkeen päältä ja sitten voitaisiin tähän kirjoittaa, että ilmoita esteestä tästä, vaikkapa näin. Ja niin kuin tässä nähtiin, niin nyt tässä ylhäällä meillä on koko viestin levyinen lohko, ja sitten tässä alhaalla meillä on lohko, jossa on 2 palstaa. Ja jos me tätä jaottelua halutaan jatkaa, niin meidän ei tarvitse lisätä täältä uutta lohkoa, vaan voidaan mennä lisäämään tähän samaan jaotteluun lisää sisältöä. Eli jos me otetaan nyt vaikka video täältä oikealta, niin me voidaan raahata se tähän, vaikkapa tähän tapahtuman perustietojen alle. No, nyt se meni tuohon väärälle puolelle. No, mitäs nyt tehdään? Ei hätää. Otetaan täältä jälleen kerran hiirellä kiinni ja voidaan raahata se tänne haluttuun paikkaan. Ja vaikka tämä toinen nappulakin tästä voitaisiin nyt raahata tänne vasemmanpuoleiseen palstaan. Eli meillä menee tässä yksi lohko
ylhäältä alas ja sitten siihen kuhunkin palstaan, näihin 2 palstaan voidaan täältä oikealta raahata lisää sisältöä. Vaikka sitten vielä tämmöinen jakaja tuohon painikkeen ja videon väliin. Eli tällä tavalla drag and droppaamalla, hiirellä kiinni ottamalla ja raahaamalla haluttuun sisältöön haluttuihin paikkoihin saadaan rakennettua se haluttu viesti. No tuossa on tuo video, niin jos klikataan tästä päältä, niin päästään tätä videoa muokkaamaan. Tässä on videon URLi, ja jos on video YouTubessa tai Vimeossa, niin voidaan vaan hakea se videon URLi, eli käytännössä siis osoite. Tässä on meidän Lyytifestivaali video viime vuodelta. Nyt Lyytifestarithan on tuossa ensi viikolla viikon päästä, ja toivottavasti suuri osa teistä olisi sinne paikalle tulossa, ja osa varmasti onkin, jos ei joku ole vielä ilmoittautunut, niin ei muuta kuin tekemään ilmoittautumista tämän vuoden Lyytifestareille. Ja tosiaan liitetään tuohon se videon osoite, ja sitten sen esikatselukuvake tuleekin tuohon viestiin automaattisesti, jota sitten voidaan täältä oikealta vielä muokata, että onko se neliö yhtenäinen ja onko se play-kuvake vaalea vai tumma ja niin edelleen. Eli tämmöisiä kaikennäköisiä jatkomuokkausmahdollisuuksia siitä löytyy. Siinä meidän Toni viime vuoden festivaaleilla iloisesti auttaa jotakuta meidän asiakasta, niin ei muuta kuin Tonin apua saamaan vaan tänäkin vuonna. Näin. Tosiaan tästä vielä se, että kun nyt meillä on tässä lohko, jos on 2 palstaa, niin jos sitten haluaa muuttaa sitä jaottelua sen ylä- tai alapuolelle, niin siinä vaiheessa voidaan lisätä sitten uusi lohko. Et jos nyt haluttaisiin sitten vaikka ne yhteistyökumppaneiden kuvat vierekkäin, niin sitten voitaisiin käydä lisäämässä tänne uusi lohko, jossa on sitten erilainen jaottelu kuin tässä, mitä aiemmin tehtiin 2-palstaisella jaottelulla. Ja tässä tapauksessa sitten voitaisiin täältä kuhunkin näistä käydä raahaamassa kuva, ja sitten vaikka työpöydältä, missä ne teidän yhteistyökumppaneiden logot sitten on, niin tiputettaisiin ne kuvat tähän, ja sitten vaan muokattaisiin niiden kokoa sopivaksi. Näin. Voidaan käydä vielä tässä kohtaa täällä esikatselussa katsomassa mobiilinäkymää, että miltä tämä nyt näyttää. Eli tässä ei tietenkään ole nyt niitä yhteistyökumppaneiden logoja, kun ei niitä vielä lisätty, mutta niin kuin nähdään, niin se mobiilinäkymän esikatselu, niin kannattaa käydä tsekkaamassa. Esimerkiksi nuo painikkeet olisi ehkä vähän fiksummin järjestetty tässä viestissä, josta nyt oikeasti jonnekin matkaan lähtisi. Toki nyt tämä ei muutenkaan mitenkään kauhean nätti viesti ehkä, mutta se nyt ei ole tässä tarkoituskaan, vaan enemmänkin se, että käydään vähän kokeilemassa ja lisäilemässä erilaisia juttuja, jotta ne tulee tässä kaikille tutuksi. Otetaan taas täältä alhaalta tallenna ja sulje. Tallennetaan vielä täältä, niin se on vielä jatko käytettävissä, jos jollakulla on siihen vielä kysyttävää tai haluaa siihen palata. Mutta sitten vielä viimeisenä kohtana lähdetään luomaan vielä yhtä uutta viestiä yhdellä niistä Lyytin valmiista pohjista. Eli niin kuin näette, niin tuossa oli se ilman mitään pohjaa, hyvin yksinkertaisen viestin luonti. Sitten jollakin olemassa olevalla sähköpostin ulkoasulla sitä pohjana hyödyntäen voidaan lähteä luomaan viestiä. Ja sitten tosiaan nämä Lyytin valmiit pohjat, joissa on nyt sitten vähän erilaista palstajaottelua tai lohkojaottelua. Tässä ensimmäisessä on tuo yksi koko viestin läpimenevä taustakuva, missä on kumminkin vain, niin sanotusti vain, yksi palstaista lohkoa läpi sen kuvan. Mutta jos teillä on visio vaikka sellaisesta viestistä, missä on yksi taustakuva koko sille viestille ja sitten se muu sisältö siinä kuvan päällä, niin hyödyntäkää tätä Lyyti Default 1. Tuon kuvan voitte käydä muuttamassa siinä viestissä. Eli jälleen kerran painotan sitä, että kun tästä valitaan pohja siihen viestiin, niin se on vain pohja. Ja siinä viestissä, kun sitä tehdään, sitä voi ihan miten haluaa, niin edelleen jatko muokata. Eli käytännössä vaan valitaan se, mikä on lähimpänä sitä haluttua lopputulosta, ja sitten tehdään vain ne omat muokkaukset siihen. Mä voisin ehkä ottaa kuitenkin tämän kakkoslyytipohjan, koska siinä on vähän monipuolisemmin näitä erilaisia sisältöjä. Eli niin kuin tässä nähdään, niin täällä ylhäällä lähtee yksipalstaisella lohkolla, johon voisi päivittää nyt vaikka ton meidän oman logon. Sitten jatkuu kuvasisällöllä ja näillä erilaisilla tekstisisällöillä.
Mutta sitten tässä alapuolella tuleekin sellainen lohko, jossa on 2 rinnakkaista yhtä leveää palstaa. Eli jos mä klikkaan hiirellä tähän lohkon kohdalle, niin nähdään, että täällä sitten tähän kyseiseen lohkoon liittyviä asetuksia voidaan muokata. Eli vaikkapa taustaväriä, se on tuommoinen peike, hailukkainen, mutta ehkä tuohon kohtaan vedetään tämmöinen räväkän punainen. Eli se on tämän kyseisen yhden lohkon muokkaus. Huomataan, että koko viestille ei tule punaista taustaväriä. Se tuli tuolla asetuksissa oikeanpuolimmaisessa muokkausvälilehdessä. Mutta tässä, kun klikattiin tämän lohkon päältä, päästään tätä lohkoa muokkaamaan. Ja niin kuin nähdään, kun mennään alaspäin täällä oikealla, niin tulee palstan ominaisuudet. Eli voidaan muokata sit siinä lohkossa olevaa yksittäistä palstaa. Eli tämän, missä on tämä, onko tämä nyt pesukarhu tai joku kumminkin söpö pikku eläin tuossa oksalla, niin tämän lohkon taustaväriä voidaan vaikka käydä muokkaamassa täältä erikseen. Ja sitten tuossa vieressä on palsta 2, johon sitten voidaan tehdä omat asetukset. Näin. Ja sitten tosiaan, jos tähän palstajakoon halutaan jotain lisää, halutaan vaikka ne somepainikkeet, niin tosiaan voidaan täältä vaan oikealta ottaa kiinni ja raahata somepainikkeet vaikka ton autiomaa-kuvakkeen tai kuvan näköisen kuvan alle. Ja sitten jos ei näytä hyvältä, nyt nämä 2 lohkoa meni eri korkuisiksi, niin voidaan aina täältä kumota se äsken tehty lisäys. Näin. Sitten kun mennään viestiä alaspäin, niin täällä on vielä lisää sitten samalla tavalla 2 eri palstaan jaoteltuja lohkoja samalla tavalla, että on kuvia, joita jälleen kerran voi muokata isommiksi, pienemmiksi eri kuviksi ja painikkeita, joiden takaa löytyy sitten erilaisia jatkotoimintoja. Esimerkiksi niin kuin tässä nähdään tämä I want to read more painike, niin täällä on urli tyhjä, eli tänne tulisi sitten lisätä se, mistä teidän viestinne tapauksessa sitten niitä lisätietoja voisi saada. Tosiaan vielä kertauksena tätä terminologiaa erityisesti. Eli koko viesti koostuu lohkoista. Lohkoissa on erilainen palstajaottelu ja kuhunkin palstaan lisätään sitten erilaista sisältöä. Eli käytännössä tehdään ensin se rakenne ja sitten siihen rakenteeseen lisätään se sisältö. On se sisältö sitten tekstiä, linkkejä, painikkeita, joiden takana voi olla linkkejä, kuvia, joiden takana voi myös olla linkkejä, videoita, somepainikkeita tai tällaisia jakajia. Ja niin kuin tuossa totesin aluksi, niin edelleen tämä on niin sanotusti beta-vaiheessa, eli kerätään palautetta, testataan, parannetaan. Et ihan lopullinen tuote tämä ei ole, mutta mitä enemmän käytätte, mitä enemmän kerrotte, että mitä piditte, ja ehkä ehdotatte myös parannuksia, kehitysehdotuksia, niin sen parempi.